Tässä videossa me reagoidaan Season 2 trailerin Marvel Rivals pelissä ja otetaan omat mielipiteet siitä. NYT nyt. To all our new guests from across the timelines, I welcome you to the Hellfire Gala. Welcome one and all to Krakoa. This living island may be a sovereign mutant nation, but tonight, our home is yours. Honored guests, I propose a toast to Krakoa. Here, there are no rivals. Man and mutant will be exterminated. You all belong to history. To me, my X-Men! This is a fight for our survival! And try to stay alive just long enough to see my way as the Age of Ultron begins. Sellainen. Tää näyttää semmoset... Tää on semmonen aika kivan näköinen seasoni Marvel Rivalsiin ja... Niin. Ultronia mä oon odottanut kauan. Ja... Mä toivon, että Ultronista tulee tosi kiva pelattava hahmo, joka siis tulee tossa toukokuussa. Joo.